Puolisempa pari ei odotetsä morjesta, tervetuloa kokki video ensimmäistä laatua. Tänne me tehdään kuulkaa ankkapizza. Eikä mitä tahansa ankkapizza, vaan Masaliisa suolakurkku ankkapizza. Legendaarinen GTA-RP:stä tuttu ja haluttu ja kysytty, toivottu Masaliisa suolakurkku ankkapizza. No siis se otti sen ankkapizzan, sitten se otti siihen suolakurkkuja, kun mä ehdotin, ja vittu mokkapaloja siihen päälle. Niin, se on vähän tommonen Pohjanmaan erikoinen. Resepti on erittäin yksinkertainen. Pizza. Ankka. Suolakurkku. Mokkapala, joka kruunaa kaiken. Ankan tirinät nyt kuulkaa juutuppajasta. Otetaan hyvä asento. Kääriintykää vilttiin. Ottakaa kuuma kaakao. Nauttikaa sunnuntai-illasta. Valmistautukaa huomiseen maanantai-aamuun ja siihen, että kaikki me pääsemme huomenna töihin. Koska vitut sunnuntaista. Huomenna on vitut tärkein päivä, jolloin pääsemme tekemään töitä. Koska kaikki on mahdollista. Jos meet vaan vittu töihin. Tomaattikastike, joka tehtiin ite äsken. Sitten ankka. Sitten suolakurkut. Voi leipää. Kukundare. Näyttää kyllä siis ihan uskomattoman absurdilta. Sitten juusto päälle. Niin paljon juustoa, että se peittää kaiken muun maailman. Tässä se on koko komeus ennen kuin se menee uuni. Say hello to my little friend. Ankka, suolakurkku, pizza. Se on tapahtunut. Siis tää näyttää oikeesti hyvältä. On se kypsää tuo ankkakin, jes. Noniin. Siihen päälle. Kattokaa, kuin toi mokkapala on halennut tuohon keskelle. Se tarkoittaa sitä, että sieltä on se aromi, ankan ja suolakurkun aromi, on paisunut ja lävistänyt mokkapalan. Siitä on tullut täydellinen makunautinto, mitä ihminen voi suuhunsa laittaa. Aika on koittanut! Olemme saaneet vihdoin luotua Masaliisa suolakurkku ankkapizzan. Nyt pääsemme maistamaan sitä. Kaikki olette odottaneet tätä. Se on täydellinen, pitää leikata sillä, että kaikkia kerroksia tulee vähän. Nyt näkyy ankkaa. Suolakurkkua.
Tämä on just sitä, mitä voisi olettaa. Just sitä, mitä voisi olettaa. Tässä on vähän suolaisuutta, tässä on suolakurkuetikkaisuutta. Ankka nyt ei maistu juuri ollenkaan. Ja mokkapala maistuu mokkapalalle. Jos teitä epäilyttää, että passaako nämä hyvin yhteen, se vastaus on, että ei passa. Tämä ei ole hyvää. Tämä ei ole millään standardilla hyvää. Tietää, että kun puhutaan sillä lailla, että laittaa suolasta ja makia, että niin kuin suolainen ja makia kompo on hyvää. Ei tämä. Tämä ei ole niistä, yksi niistä komposta, mitkä on hyvää. Tämä voisi olla ihan hyvää ilman tätä mokkapallaa. Jopa ilman suolakurkkuja tämä voisi olla hyvää. Ei voisi. Tämä on niin kuin huonosti käsikirjoitettu elokuva, jossa juoni poikkoilee, miten sattuu. Sä laitat ton pizza suuhun. Sitten sä maistat sitä ekana, joko suolakurkun tai mokkapala. Sitten sä okei, mä tunnen tämän maun. Tämähän on niinku miellyttävä maku. Sitten se lähtee yhtäkkiä, hyppääkin sen suolakurkkuun. Okei, mokkapalasta suolakurkkuun. Nyt otettiin semmonen juonenkään, että huhhuh. Sitten nää purasit sitä ankkaa, joka on semmonen kumimainen se koostumus tuolla. Sitten, että what? Mihin me nyt ollaan menossa? Sitten palataan takaisin siihen mokkapallaan. Sitten sulla on kuminen mokkapala suussa. Sitten sä oot jo aivan pihalla, mitä sun suussa tapahtuu. Ja sitten sieltä iskee taas suolakurkku, plus siihen sitten tulee tomaatti, ja valkosipuli, ja basilika, ja kaikki muut. Sitten sä et tiedä yhtään, missä sä meet. Mutta kai tällä nyt nälkä lähtee. Kiitos, että olitte mukana todistamassa tätä, mikä se sana on? Abnormaal. Mikä se on Vovissa se monsteri, jolla on se huukki?